Karvattomat ihmiset on rautaa. Menkää parturi Tampisen ajeltaviksi. Ilman karvoja on helpompi kuivattaa ihoasi. Ei tarvitse kuin pyykiä. Karvaton mies on itse parturikin. Parturi Tamminen. Oh, parturi Tamminen. Perkele, limanul jatka takkupää. Saatanan ruma mies, tuo parturi Tamminen. Ei kannata mennä sinne. Parturi on persettä. Anna tukan kasvaa, saatana. Ykäkone, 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 levikuse, ykäkone, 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 levikuse, ykäkone, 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 levikuse. Se on parturin laulu. Vittu kaikki! Ja parturiika!